sinulle 2 neuvoa, pistä korvat päähän ja pyllistä. Mä en voi tulla! Sen on koko ajan. Joo, tule! Nyt tule! Tulkaa housunne, siis hameenne. Joo, tänne vaan. Tänne vaan. Tarvitaan pornopunkki taas. Okei. Rero. No joo, dynamiikat tuntien, niin Lassin pitäisi olla se, joka niin kun ottaa takaa. Joo, mä tiedän, mutta ei jaksaa. Siinä. Joo, se käy koko ajan. Vähän sille, että kuvataan nyt Juhason pelissä, että kun se kävelee niin kuin tuonne päin, koska sillä on aika hyvä.